tää kyllä hyvä. Mä en yleensä kuuntele tota omaa tuotantoa autoa ajaessa, mutta ainoa musa, mitä mä voin soittaa tällä videolla, niin mä ajattelin, että lähtee kanava alta. Ja tota, nää itse asiassa, mun on ollut nyt tarkoitus ottaa nää pois. Nää löytyy Spotifysta ja ihan kaikkialta niinku tällä hetkellä vielä nää. Mä otan ne ehkä pois nyt sitten kesällä, kun tulee se seuraava laskutuskausi, niin mä ehkä otan ne pois, kun ei siellä ole enää ollut kuuntelijoita hirveästi, mutta piru hauskaa oli kyllä niinku kasata nää yhteen ja tulee paljon muistoja itselläkin tästä. Heti tulee se tuhannen tilaajan spesiaali, mitä varten tää biisi silloin tuli tehtyä. Tää on jotenkin ihan hito hauska. En mä tiedä. Mä en oo löytänyt sitä Viikkimonnin jäljellä biisiä, mikä tota on vähän sama henkinen kuin tämä. Se on vanhempi vielä kuin tämä. Mutta tota, vähän kehnompi ehkä. Mutta tota, mä en oo löytänyt. Mä en tiedä missä se on. Jossain se on tallessa kyllä, mutta sitä mä en oo kuullut pitkään aikaa. Se oli kans tämmönen letkeen synäjuttu, mutta nää on hauskoja nää vanhat biisit, kun tosiaan tulee muistoja mieleen paljon. Varmaan osalla katsojistakin voi tulla. Mutta tota, silleen välillä niinku hauska palata näihin ja kuunnella sitä, että miten aloitti tekee tietokoneella sitä musaa ja tota, mihin se on sit tullut niinku tänä päivänä. Et nykyään niinku pystyy tekemään hyvin pitkälti jo kitaralla ja niin kuin analogisella syntikalla, ettei tarvii edes käyttää midiä ja muuta, niin se on silleen tosi siistiä, että mä en olisi ikinä uskonut, että mä kehityn tässä asiassa, mutta jotain pientä kehitystä on tapahtunut. Mut se siitä, tää video ei oo mikään musiikkivideo. Tehdään rennosti jälleen kerran vähän mökkireissua, mä oon tässä just mökille menossa ja aurinko alkaa laskee. Mun tekis mieli käydä ennen kuin saavun mökille, niin siellä uudessa mestassa. Mä en tiedä millä nimellä sitä pitäisi alkaa kutsua, että tekin sillä lailla pysyä sitten kärryillä, että mistä on niinku kyse. Mennäänkö mennä ohi? Mökki kakkonen. Mut se on tosiaan vähän eri suunnalla ja sinne tulee enempi matkaa, niin mä en tiedä. No joo, anyways, minkä takia mä haluaisin käydä siellä, niin on se, että aurinko paistaa. Ja mulla on ollut siellä nyt linturuokinta ehkä kuukauden. Semmonen vähän niinku metsäruokinta oikeastaan. Ja haluaisin käydä katsoa, että missä pisteessä se on. Ja olisiko siellä kenties lintuja vielä nyt tässä kohtaa, kun aurinko tosiaan paistelee ja nätti keli. Et sitten viikonloppuna pitäisi olla harmaa keli. Mutta sitä nyt ei voi tietää, että onko näin. Mutta näin se ennusteli. Niin tota, se ei ole sit kuvaamisen kannalta siistiä, että viime viikonloppuna kun mä kävin siinä, niin siinä oli töyhtötiaista ja hömötiaista, kuusitiaista, kaikkea huikeeta semmoista, mitä mä en ole päässyt pitkään aikaa kuvaamaan yhtä hyvin. Niin tota, saan nyt nähdä. Mä vähän katon tilanteen mukaan, että kerkeekö mä ennen aurinkoa. Se yllättävän nopeasti lähtee laskeen tosta. Ei mun kannata sinne pimeällä sitten enää mennä, ei siellä sitten ole mitään, mutta mun täytyy kuitenkin mennä sinne sitten vielä kenties huomenna tai ylihuomenna. Mä en ottaa jälleen kerran, en ole ihan varma, että montaks yötä mä nyt tässä on. On paljon kaikkea meininkiä, mutta tota, mun pitäisi mennä tekemään sitä lattiahommaa. Mulla on tossa vähän välineistöä. Nyt tulee ikivihreä, vanha introbiisi. En tiedä kuuluuko se sinne. Tässä on toi, mä tykkään tosta alusta. Se on aika mielenkiintoinen. Siitä on vaikea sillä hiffata, että mikä instrumentti siinä, tai mitä soundia siinä jäljitellään. No en itekään tiedä. En muista enää. Jotenkin se oli rakennettu, että siinä oli monta päällekkäin. Mutta joo. Tää hattu on muuten ollut ihan hito hyvä. Tästä jotenkin tulee semmonen, että sitten kun aina kun arkena pukeutuu tietyllä tavalla ja on ne semmoset työvaatteet ja se arki minä. Ja sitten kun tulee viikonloppu, niin voi kaivaa tän hatun ja sitten täällä tulee se Indiana Jones persona siitä, kato hatun kautta esiin. Niin sitä on niinku helpompi siirtyä vapaalle sitten. No joo, mut en mä tiedä, mä oon tykännyt tästä hatusta, että kun on tullut remuttua tuon metissä lumikenkäilleen, niin jotenkin niinku turvallisemmin mielin sit kulkee siellä, kun menee niinku risukoiden läpi, kun mulla oli se aika paha se silmäonnettomuus silloin tota, pari vuotta sitten. Niin mä en mielellään enää sitä samaa tuskaa kokisi, se on pahin
pahin niinku kipu, mitä mä oon ikinä tuntenut, niin se, mä sanon, että kun elokuvissa näytetään näitä silmiin liittyviä kidutuskohtauksia, niin se on just niin kipeetä, kuin miltä se näyttää. Se on kipeetä. Se, joo. Sitten mitä muuta tässä nyt olisi suunnitelmissa, niin... No siis katsotaan nyt, tässä on varmaan melkein tunti ajoa vielä, niin en tiedä mitä tänään kerkee enää. Mut samaa henkeä tehdä se video kuin viimeksi. Jutella vaan aina kun fiilis tulee ja sit mä vaan laitan nää klipit peräkkäin. Et sinne tuli niin hyviä kommentteja, että esimerkiksi just monet vanhat katsojat intoutu kommentoimaan sinne. Ja tuli sillä lailla hyvää palautetta, niin mä ajattelin, että siis mä yllätyin suuresti, koska mä ajattelin, että ei sinne tule kuin ehkä yksi kommentti, että ei sitä kukaan kato, kun se oli kuitenkin pitkän elokuvan mittainen ja silleen, niin mä olin ihan sillä otettu siitä, että niin kuin jotenkin ihmiset oikeasti tykkäs siitä ja mä otin, niin kuin, siinä oli hyvää vinkkiä liittyen siihen kukkahyllyn tekoon, mä en nyt, itse kun en nyt muista ihan varmasti kuka sen sanoi, niin mä nyt en sano nimeä, ettei me väärin, mutta mä ajattelin, että mä tosiaan koitan sitä jatkaa vielä, kävin hakemaan sitä. No en mä sano vielä, mä en spoilaa vielä mitä, mutta sitä kuitenkin jatketaan kenties tuossa ja ainakin suunnittelutasolla. Ja kaikkea näitä perusmökkihommia, saunan koeajoa, katsotaan onksia vielä ne salpojen kahvat paikoillaan. Ja sit tosiaan sitä lattiaremppaa, jos muistatte, kun syksyllä, ei kyllä se oli talve, oliko se tammikuussa vai joulukuussa, näytin sitä. Ei, se oli muuten marraskuussa. No, se loppusyksy. Näytin sitä rintamamiestaloa, niin tosiaan se... Sitä täytyisi vähän jatkaa sitä hommaa nytten. Sitten kun kevät tulee, niin siinä on paljon tekemistä ja mä toivon, että mä saisin myös kuvailtua niin kuin teillekin niitä meininkeistä. Miten, siinä, niin kuin, miten se sitten etenee ja siinä on kaiken näköistä semmoista. Paljon on kaikkea hommaa, mutta joo, näistä autoista vielä, nyt kun mä oon autossa, mä muistan tän jutun, tää unohtuu muuten, tän mä sanon vielä. Mähän hommasin siis, tää mun ensimmäinen, skipataan biisi, toi on liian masentava, mystinen meininki. Ei oo hyvä, tää oli Northern Lights Team, bugittaa toi Spotify-playeri. Tää menevämpää, rock'n'rollia. Voi helpotti. Ihan superbuginen. Niin, siis ihan muutama vuosi sitten mä hommasin tän ensimmäisen uuden, tai siis oman, en uuden. Ensimmäisen oman autoni. No nyt tulee klassikko. Tarkoitus tehdä tosta nyt se coveri, tavallaan siis se uusi versio, kun tää on vähän... Tässä on aika moni juttu, mistä mä en tykkää, mutta tää on niinku... Tää on sillä ihan hauska sikermä tämmönen, tosi simppeli. Mä ajattelin, että tästä tekis semmosen, vähän semmosen niinku, että uskollisen tälle samat soinnut, sama instrumentaatio, mut lisäis kitaraa. Et tekis yli joku ihan kunnon kitarasoolon, että se lähtis menee oikein... Jotain siistiä. Semmosta mä oon miettinyt, mutta mä en oo nyt, mulla ei nyt oo ollut aikaa siihen, ylipäätänsä toi musiikin teko, hitto tää juttu lähtee taas, tää lähtee rönsyille taas, mutta tää on ehkä niinku niin, ehkä niinku katsojat tässä vaiheessa oot ottanut tähän mun tyyliin, niin ei se varmaan nyt haittaa. Mut joo, siis mä ajattelin, että kun siellä on tosiaan nyt, on se latohomma, katsotaan sitä sit vaikka myöhemmin vielä tässä viikonloppuna. Mutta mä ajattelin, että teki semmoset barn sessions, semmonen oikein, että palattais oikein sinne juurille vanhaan kunnon Amerikana henkeen ja mennään sinne navettaan soittamaan ei nyt banjoa vielä tässä vaiheessa, mutta otettais kitarat ja vehkeet ja tekis siellä niinku sessiot vaikka kesällä, niin vois vaikka tehdä coverin tästä, että jos saatais vaikka Eero mukaan, mä en tiedä, suositus kun hän lähtee, mutta hänkin on nyt treenannut kitaraa enemmän, niin voitais periaatteessa tehdä semmonen kunnon. Tää on niin simppeli pohja tässä, että hän saattaisi rakennettua joku siisti meininki. Täytyisi kysellä, lähtisikö hän mukaan. Mutta, joo, niin näistä autoista, kun muutama vuosi sitten tuli tää auto vähän pakolliseksi, silloin kun mun tuli toi koira,
mä huomasin, että se koira niinku sitoi mua tosi paljon, koska se oli tosiaan tämmönen, mitä nyt yleisesti kutsutaan ongelmakoiraksi. Siinä oli näitä tämmösiä käytösongelmia. Liittyy tosi paljon siihen, että se ei oikein tullut toimeen muiden koiren kanssa ja ruoka, aggressio ja tämmöstä possessiivista. Hyvin dominoiva koira. Ja tota, ei, mä olin siihen mennessä tosiaan kulkenut sitten niin kuin matkojani niin julkisilla ja ei vaan sitten sen koiran kanssa enää tullut kysymykseen sitten sen julkisilla liikkuminen. Ja mä huomasin, niin kuin, että se niin kuin sitoi mut kämppään vaan, että mä en oikein päässyt mihinkään enää. Ja sitten tuli se autohankkiminen ajankohtaiseksi sitä kautta. Ja mulla on nyt tota, ollut kaksi eri autoa. Et se ensimmäinen niin se oli semmoinen parinsadan auto. Mä ostin sen ihan käteisellä. Ihan yksityishenkilöltä, ihan siis parilla satasella. Hemmetin hyvä auto oli. Mutta siinä tuli sitten moottorivika tien päällä. Et se moottoritielle kyrvähti niin sanotusti. Se olikin sit, se oli mielenkiintoinen tarina se, mutta tota, ei siitä nyt sen enempää. Mulla on nyt samanlainen auto, vähän vähemmän ajettu, mutta nyt se on niinku varaosina sit se auto. Ollut sit tässä näin ja tota, tosiaan silloin kun tuli hommattu se ensimmäinen auto muutama vuosi sitten, niin mä en tiennyt autoista yhtään mitään. Oikein, siis kirjaimellisesti, niin ei autohuolto, auto niinku öljy, niinku joo, niinku öljyjen tsekkaus ja renkaiden vaihto ja tämmöset, ne mä totta kai osasin jo, mutta tota, ei voi sanoa, että olisi tiennyt mistään muusta, mitä en mä vieläkään hirveästi tiedä, mutta on sillä lailla niin oppinut kuitenkin tässä, niin aina kun jotain pikkuvikaa ilmennyt, niin kuin yllättynyt siitä, että miten nopeasti on sitten päässyt jyvälle aina sillä lailla, että nyt alkaa jo silleen, niin kuin on ollut kaikkea, että kaasuvaijeri on katkenut ja sitten pitänyt korjata se tien päällä ja sytytyspuola on mennyt ja tästä nyt on mennyt parikin. Siinä on enää kaksi on vielä vanhaa, mitkä todennäköisesti tulee hajoamaan kohta. Ja mulla on yksi varalla tuossa takana ja no yhtään jo, mä en luota siihen, että ne ei samalla aikaan mene. Mutta sillä lailla, että on niinku päässyt hyvin tutustunut tähän autohommailuun, että on siitä kiva auto, että pystyy itse niinku tälleen tienkin päällä suorastaan niin fiksaamaan sitten. Stefa laittaa ainoaan kunto. Se on silleen ihan jees, että tota, kyllä tässä on pärjäyty, vaikka aina löytyy kaikkea pikkuvikaa, että nää ei ole niin hyvää tekoa, nää tämmöset kaarat, kun sanotaan vaikka kun saksalaiset, mutta tota, asiansa ajaa, että mulle niinku autokin, niin siinä on kyse siitä, että me mennään niinku paikasta A paikkaan B, ja siihen se tavallaan loppuu. Et se ei ole mikään egon jatke, se ei ole mikään, mä en niin käy kruisailee tuolla tai puunaa sitä tai mitään. Mulla on ihan sama, miltä se näyttää, kunhan se on turvallinen ja siinä on perusmukavuudet. Esimerkiksi ilmastointi on pakollinen koiran takia. Ja tota, siinä se oikeastaan, no tämmönen farmarimallinen tai vastaava, niin sopii mulle parhaiten, kun mulla on tuota harrastusvälineistöä, niin tähän saa jopa polkupyörän sisätilaakin. No mulla on se polkupyörätelinekin ollut, mutta se on vähän hankala, koska sitten se pitää aina irrottaa, jos avaa takakonttiin. Niin mä oon heittänyt pyörää välillä tänne sisällekin ja sekin onnistuu. Mut joo, eipä siinä. Hei, mä jatkan ajelua ja katsellaan sitten taas, päivitellään, kun jotain uutta tapahtuu ja mielenkiintoista tarinointia tulee mieleen, niin ei muuta kuin kato vaikka pätkissä tää video tai jotain juotavaa, syötävää ja ihan rauhassa tota vaan. Tai vaikka ajellessa kuuntele. Mä ite tykkään monesti ajellessa kuunnella näitä pidempiä tämmösiä videoita. Mä koitan kuitenkin nyt tehdä vähän lyhyemmän kuin viimeksi, mutta katsotaan nyt. Voi olla, että tulee pidempikin, niin sitä on taas vaikea sanoa. Ei mulla muut. Myöhästyin. Aurinko ehti just hävitä tonne puiden ja pilvien taakse. Hömötiäisen silti näin ja käpytikan talitiaisia pyörii tässä paljon. Katsotaan, onko noissa automaateissa enää siementä.
suht vähis. Tää nyt on kiire täyttää. Molemmissa vielä on ruokaa ja... En tiedä, se ei varmaan muuten näy. Tossa on sitten rasvaa tässä. Hauskasti tikka kynsillään raapinut tätä puuta aina kun tullut tohon rasvalle. Vasemmanpuoleisen ruokinta-automaatin tuo kuusisto on ihan alaoksilla. Näettekö, kun syö siementä? Nyt tuli toinen. Toivottavasti olet talitienne, kun kävi automaatilla äsken. Sitten vasemman. Sieltä lähestyy hömötiäinen automaatti ja vasenta automaatti. Sieltä haki siemen. Ai että toi hömötiäinen on hieno lintu. Jotenkin upea nähdä, että niitä on täällä paljon, kun kotipaikalta ne on jo hävinnyt kauan aikaa sitten. Olin kyllä suht yllättynyt, kun tulin tähän. Tää on ollut viikon tässä tää mun toinen tämmönen kuvauspotti. Ne näyttäis siltä, että ihan koskematon. On tossa ehkä ihan pikkusen käyty nokki. Mikä lintu toi? Onks toi joku rastas vai mikä toi? Tai käpylintu. Pitäis tunnistaa noi äänetkin, mutta on irpäisy ruostu. Eiköhän se ole käpytikka. Mut mikä hitto toi oli toi? Oliks se muka käpytikka kanssa? Erikoinen ääni. Jostain syystä edes toi rasvakäpy ei oo maistunut. Tässä on nyt tosiaan tää makkarin lattia avattu ja suurimmat oljet poistettu. Seuraavaksi pitäisi nämä laudat täältä irrottaa. Mistä se? Näin pitäisi olla irti. Onko se tosta kiinni? Nää on ihan irti. Sehän lähti siitä. Ne tosiaan lähtee kyllä, kun niitä ei ole naulattu kiinni, mutta sitten mennä tonne ihan alas, tonne maantasalle ja siistiä se. Siellä on jonkun verran kiviä ja rakennusromua, mitä sinne on 70 vuotta sitten laitettu. Puhistaa se ja varmaan sit laittaa jotain soraa sinne. Tietysti nyt sit sama pitää tehdä joka huoneelle, mutta nyt on niinku aloitettu tästä yhdestä huoneesta. Ihan jotta niinku näkee tämän rakenteen ja sit niinku oppii tässä tehdessä, että
duunataan niinku tää valmiiksi ensin, niin sitten tässä oppii varmasti yhtä jos toista. Tietää sitten seuraavaa huonetta tehdessä, onko se sitten seuraava toi keittiö vai olkkari. Muutahan tässä nyt sitten ei olekaan, paitsi toi eteinen. Tietää sitten, jos jotain tuli tehtyä huonosti, niin voi osaa tehdä paremmin. Mutta tota, tässähän nyt ei sinänsä enää mitään sen kummempaa ole, kun tavallaan toi oli kyllä se ikävi homma toi olkien ottaminen niin käsipelin, että kun meillä ei ollut mitään semmoista imurisysteemiä. Mutta tota, kyllä se siitä. Nyt on historiallinen hetki putoamme pimeyteen. Kuinka syvä tämä kuilu on. Siihen jääti. Tätä mittailtiin vähän, niin kyllä se jotain lähes metrin luokkaa sit niinku syvimiskohdissa on. Tää on epätasainen tää pinta. Tässä on hieman... Tässä on tämmönen pieni kumpu just. Reunoilla syvenee. Kaikkea jännää näkyy. Tuo ikivanha koffin tölkki esimerkiksi. Joo. Kaikkea tota... Tommosta tosiaan dumpattu tänne. Mä pitää kaikki siistiä. Mut... Mitenhän me päästään täältä... Kuin nuori gaselli. Gasellin lailla hän. Tässä kyllä tulee semmonen paketti Indian Jones fiilis. Katsotaas miten se tällä kertaa syttyy. Uhkarohkeena vedän ihan kylmään, niin ilman esilämmitystä. Jännä nähdä, tää saattaa olla katastrofi. Kato. Kiehiset pelittää sittenkin. Kiehiset pelasti päivän.
Eiköhän se lähde siitä. Kello on 7:30, sisällä on 9 astetta lämmintä. Tänään oli lämmin aurinkoinen päivä ja tää on pysynyt hyvin lämpimänä, kun koko viikko muutenkin ollut lämmin. Niin suorastaan yllättävää, ulkona on 2 astetta pakkasta, mutta niin lämpö on yllättävän hyvin pysynyt täällä. Niin kovaa silloin viime viikonloppuna tuli lämmitettyä. Tuossa on toi tommonen tiilimuuri, mikä lämpiää ja tietysti nämä rakenteet just lämpiää. Ja siitä on hyvin tuota lämpöä, niin pysynyt lämpö yllättävän hyvin. Mä menin nytte, tosiaan laitoin saunaan tulet ja kannoin vedet sinne jo heti alkuunsa. Ja nyt on vähän myöhemmin täällä kuin mitä oli silloin viimeksi kun saavuin. Ja vähemmän aikaa käytettävissä myöskin. Niin ideana tässä niin kuin on nyt vähän niin kuin ottaa, ehkä vähän, en mä sanoa sitä rennommin, mutta tavaraa otin paljon vähemmän. Mä en ottanut kitaraa mukaan, mä en ottanut läppäriä mukaan, eli ei, nyt ei päästä editoimaan ainakaan. Ja käytännössä mä otin vaan ton kameran repun, retkirepun ja sitten ton vaihtovaatteet on tossa toisessa repussa sitten ja hygieniatarvikkeet. Sitten mulla on 2 muovikassia tässä, tuttu tapa vähän tämmönen kauppakassi kohta. Niin katsotaan mitä tuli niinku ruokapuolella otettua. Ja sitten mitä tuli otettuun tuolla nikkarointipuolella. Aloitetaan vaikka ruuista. Ja vissyä. Sitruuna maustettua. Sitten on maitoa taas. Elikkä juomista löytyy. Löytyy täältä sitten myöskin tämmönen. Harvemmin tulee näitä otettu. Mä hommasin tän juoksevan tämmösen rapsiöljyvalmisteen. Mä ajattelin, että se on niin helpompi. Mulla on voitakin kyllä tossa, mutta voi on parempi ehdottomasti. Mutta mä otin, että mä oon nyt mökille, kun jos mä innostun nyt paistaa lettuja, niin toi on nyt sit niinku letun paistoa. Se on niin paljon helpompi kuitenkin, ei tarvi aina sitä veitsellä ottaa sitä voita siitä. Tuttu juttu, mozzarella tikkuja. Katsotaan saataisko tällä kertaa nyt tänä iltana onnistumaan. Ja sit on vielä tää kofeiiniton Pepsi Maxi. Tää on ihan jees. Niin. Löytyy nyt sit mustaa juomaakin. Olis mitään, oli täällä jotain vielä. Oi, mikä se siellä. Dr. Pepper. Ai että, elämän eliksiiri. Mitä olisimmekaan ilman Dr. Pepperiä. Ai että. Joo, sitten tää nikkarointiosio. Tää onkin painava pussi. Eli tosiaan mainitsin tossa autossa ajellessakin noista tikkaista, mistä tulee se hylly. Edellisessä vlogissa kerroin siitä enemmän, mä en nyt lähde siitä tässä puhumaan, mutta mä nappasin tämmösen tapitussarjan, missä on, tässä on 3 poranterää ja sitten on tommoset syvyysrenkaat, tai tommoset, niin kuin mikä se termi nyt oli, mitä se oli tähän, syvyysrajoittimet. Ja sitten on puutappeja, muutamat pääsee alkuun, mutta lähinnä mä hommasin tän, niin kuin, sitten se on nää tapituskeskitys. Tai merkkaustappi, mikä tää nyt sitten onkaan, tää merkkaustappi keskitystyökalu. Niin. Mut mä hommasin, niinku sen takia, että tässä tulee terät, sit noi syvyysrajoittimet ja sit noi merkkaustyökalut. Sit mä otin erikseen vielä tappeja noita kaikkia kokoja. Mulla on 6 millistä, 8 millistä ja sit 10, tässä on 10 millistä. Elikkä löytyy niinku sit kaikkia. Tossa on vähän linnuille sit hömötiäisille ja kavereille, niin huomenna laitetaan lisää ruokaa niille. Tosiaan tapeille tulee vielä tarvetta. Näitä aina menee, niin se on. Nää on semmoista. Tässä on 8 milliset. Ois voinut ottaa ne isommat pussitkin, mutta eiköhän noilla nyt päästä alkuun. Spraymaalia, mitä nyt ei näillä näkymin tarvitakaan, mutta ainahan sitä välillä tarvitaan kuitenkin. Ei tällä reissulla. Ja sitten tuossa on vielä tätä juuttinarua tai köyttä. 4 millistä näköjään, 25 metriä rulla. Ja toivottavasti riittää. Tosiaan siellä kommenteissa, hitto nyt kun en muista kaverin nimeä, joka laittoi, mutta tosi hyvä niksin, että käyttäisinkö näitä siinä rakenteen tukemisessa. Ja mulla siitä niin kuin välähti, että hitto se voisi olla näyttävän näköinen. Ja mä jo melkein sorruin niihin ruuveihin,
Ja mä rupesin sit miettiä, että jos mä en tekiskään siihen sitä X-tukirakennetta siihen sivuille, mutta mä tekisin niinku tavallaan vähän semmoista niinku Golden Gate, jotain Manhattan Bridge, en mä tiedä juman kautta, siis mä en. Mutta siis vähän semmoista niinku silta, siis että se menisi niinku vähän niinku näin, vähän semmoista niinku tuplaveetä tai M-kirjeitä. Jos mä tekisinkin sillai, tai sitten mä teen sen X:n, en mä tiedä. Mun täytyy siis huomenna katella vähän puumatskuu, kun mennään sitten takas tonne farmille, niin katellaan siellä, löytyisikö sieltä jotain kierrätyspuuta, mitä voisi tuossa hyödyntää. Sitten mä ajattelin, että jos mä laitan tapeilla ne kiinni, niin sitten mä voisin niinku tyyli vaikka porata jonkun reijän ja sitten jotenkin kiilata tämän narun sinne, tai sitten mä kiilaan sen siihen tappi, en mä tiedä siis. Jotenkin niin kun, joka tapauksessa kiilata tämä tiukasti sinne tämä juuttinaru ja sitten pyörittää se siihen sillä lailla, että se naru vetää sen, tekee sen mitä niin kun se ruuvi tekisi, eli kun se ruuvi vetää niitä kappaleita kiinni toisiinsa lujasti. Kun se tappi ei tee sitä samaa, niin sitten jos mä vetäisin tuohon ympärille sitä juuttinarua, niin se vetäisi sen tiukasti kiinni. Ihanne maailmassa, mä en tiedä tuleeko se toimii. Mutta tämmönen idea tosiaan tuli siitä kommentista, että voisiko se sitten toimia. Katsotaan. Mut siinäpä se. Mä rupeen nytten laittelemaan noita jääkaappia. Mun jääkaapissa muuten itse asiassa mainitsin siinä edellisen viikonloppuvideon kohdalla siinä ihan lopussa, että kävin hakemaan sitä lihaa, niin mulla on tosiaan täällä nyt sit pakastin täynnä lihaa. Siinä on semmoista hyvää jauhelihaa, mistä pystyisi tekemään esimerkiksi hampurilaisia, mutta mulla nyt ei oo. Periaatteessa voisi paistaa ihan pihvinä vaan. Mutta joo, ei mulla nyt hampurilaista tarvikkeita tässä ole muuten. Mut huomenna täytyy jotain nyt safkata kuitenkin, että tuleeko sitä haettua pizzaa tai mitä siinä tulee duunattua, niin se jää nähtäväksi, mutta joo, mä rupean nyt taas jälleen kerran sitten tässä rauhoittuun, otetaan kohta kengätkin pois ja sauna hiljalleen lämpiää ja puolastetta on lämmennyt mökkikin nyt jo. Eiköhän tää tästä taas kaikkein hauskaa kehity. Mulla on kirja mukana tossa, niin mä varmaan lueskelen ainakin ja sitten nikkarointia vien eteenpäin. Mutta katsotaan sitä sitten taas hiljalleen, miten homma tästä etenee. Niin ja testataan tänä iltana sitten ne salvat tuolla saunassa, että mä menen nojailemaan sinne oikein kunnolla ja katon, että pysyykö ne siellä ja tolleen. Ei kai tässä. Tosi siisti fiilis taas olla täällä. Jotenkin pitkän viikon jälkeen, niin on se jotenkin niin rentoa. Vaikka mä en oo itse asiassa semmonen mökkeilijä, uskokaa tää älkää, niin sanoo niinku mies, joka on joka viikonloppu mökillä. En ole mökkeilijä. Mut siis, tää on periaatteessa ihan oma keskustelunsa, mutta mä en sitä mökkikulttuuria itsessään en ymmärrä. Jos mä saisin niinku itse päättää, niin mähän jumankata asuisin tällaisessa, täällä tai vastaavassa paikassa. En mä niinku kaipaa sitä, että et pitäisi olla se mökki ja sitten se koti. Päinvastoin mä koen sen niinku ongelmallisena. Se haittaa mua, että et mä asun eri paikassa kuin missä se mökki on. Siihen mökkikulttuuriin liittyy aika paljon semmoista negatiivista yleisestikin. Mikä nyt tietysti se on Suomessa se pyhä lehmä. Siitä ei saa Juman kautta sanoa mitään. Tai muuten jengi suuttuu, mutta joo. Ei kai siinä. Se on minun mielipiteeni. Ei siitä tarvitse muiden suuttua. Mut mun mielestä mökkikulttuuri, niin se ei oo ihan niin kaikki ihanaa vain, kun aina sanotaan. Mä ajattelin käyttää tämän tilaisuuden hyväksi ja tehdä vähän lisää kiehisiä taas. Tää on kyllä hemmetin hauskaa. En muista tuliks esiteltyä. Hommasin talvella nyt tämmösen retkisahan. Tää oli ihan sikahalpa, oli alennuksessa. Olin hyvin skeptinen tästä, koska tässä on täysin muovinen kahva ja jopa tuossa toi ruuvi, mikä pitelee terään, jopa se niinku tuntuisi, onko sekin jopa muovinen? En tiedä, ei kai, mutta tämä on ollut yllättävän hyvä.
Siinä tuli vaihtoteräkin vielä, niin sillä kelpaa. Mutta tota, veistellään huvikseen vähän jotain kiehisen tapasta tästä. Nyt lähti kihartu. Katsoks kukaan sitä Suomi-tubettajat dokumenttia, mikä Yle Areenassa oli? Mä vilkasin siitä. En ihan kokonaan. Olisinko kattonut 4 jaksoa? En nyt muista. Oliko niitä 6 jaksoa tai jotain? Niin tota, mitenhän tässä nyt olisi parempi olla? Tuntuu jotenkin, että kun mä oon noin, niin mulla tulee vielä joku saakeli kramppi. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon siitä dokkarista, kun... No. Mä ajattelin silloin tuoreeltaan, onko siitä nyt pari viikkoa, kun se tuli. Että tekisin siitä ihan arvosteluvideon. Mutta tota, sit se jotenkin jäi. Ja sit nytkin kun ajattelee, niin miten kannattaisi mun lähteä sitä kritisoimaan, kun musta tuntuu, että annes mä esitän kritiikkiä jostain, niin sit se niinku ymmärretään väärin, että ylipäätänsä mä oon huomannut siis tämmöset, että suomalaiset on ihan hiton huonoja ottaa kritiikkiä vasta. Ehkä se on ihmiset muutenkin, mutta niinku kansallisuudesta riippumatta, mutta huomasin koulussa se hyvin, kun meillä oli tekstiseminaari. Että tota, nimenomaan siis pointtina oli se, että luemme toistemme tekstejä ja annamme niistä palautetta. Ja mä niin kuin nimenomaan itse toivoin niin kuin rehellistä palautetta, semmoista, mitä voisin niin kuin hyödyntää. Ja sitten se alkoi sitten ja jengi sitten oli lukenut niitä tekstejä, niin sitten kun käsiteltiin jonkun henkilön X tai Y tekstejä, niin tuntui jotenkin, että kaikki vaan niin kuin puhuu semmoista ympäripyöreätä, että tää oli hyvä ja tää oli hyvä. Ja sitten mä niin kuin tuli mun vuoro, kun vuorotelle, niin mä vaan niin kuin sitten sanoin suoraan, että joo, tää oli ihan mielenkiintoinen, mutta esimerkiksi, että jotenkin niin kuin sekavasti kirjoitettu vähän, että tässä oli hirveä määrä esimerkiksi jotain tiettyä toistoa tai kuvailua, mikä ei tuntunut hirveästi tuovan tähän mitään. Ja niin kuin tälle, mä annoin niin kuin konkreettisia tämmöisiä parannusehdotuksia suoraan. Ja musta tuntui, niin kuin, että ihmiset niin kuin hirveästi pahoitti mielensä siitä. Ja sitten kun tuli sitten lopulta, mulla taisi olla myöhemmin sitten se mun oman tekstin arviointi, niin sitten sitten osa antoi semmoista palautetta, että se oli niin kuin... No, siis osa oli just sitä, että joo, ihan hyvä. Mutta sitten osa sitten... jolle olin antanut itse suoraa palautetta, niin sanoi sitten just jotenkin silleen, että ne tarttu semmoisiin ihmejuttuihin. Vähän niin kuin sillai naljaili joistain jutuista sillain. Vai vaan silleen, no joo, ei kai siinä. Mut siis joo, siitä Suomi-tubettajat-sarjasta, niin ihan nätisti muuten alkoi tulla kiehistikkua. Mua niinku, siis mun mielestä on niinku hienoa, sanotaan jotain hyvää ensin, ennen kuin lähdetään kritisoimaan. Mun mielestä on hienoa, että semmoinen on tehty, että ylipäätänsä siis tuosta YouTubettamisesta ilmiönä pitäisi niinku puhua enemmän. Ja tota, se on niinku hienoa, että ihmisillä on niinku nyt sitten tommonenkin dokumentti, minkä kautta ne voi niinku oppia kenties siitä skenestä jotain. Mutta tota... Mitä tulee niin kuin siis siihen itse dokumentin visuaalisen puoleen, niin mun mielestä se oli todella niin kuin amatöörimäinen, että se oli, kaikki oli vedetty sillä samalla valaisusettingillä. Se näytti niin kuin tosi halvalta, semmoiselta niin kuin se olisi jonkun äidin kellarissa kuvattu. Se oli vähän semmoinen ihmeellinen. Sitten se kamera heilui koko ajan, se haastattelukamera, ja
se oli ilmeisesti niinku yhdellä kameralla vaan taljoitu, mikä oli mun mielestä tosi häiritsevää. Et kaikki haastattelut oli aina sitä samaa. Naama, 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 naama. Koko ajan vaan se saakelin naama. Ja sit siinä oli vaan jotain nopeasti YouTubesta napattuja, jopa niinku siis joltain kompilaatiokanavilta jotain reuppiklippejä. Ja tuli vähän semmoinen fiilis, että niinku, tietääkö tämä, joka sen on niinku kasannut, niin tietääkö se edes sitten itse SuomiTubesta, mitä mä en tiedä kuka sen oli. Ei ollut tuttu nimi, enkä nyt muista, ketä siinä oli niinku tekijöinä, mutta itse siis ne haastattelut oli sit sinänsä ihan, siis ne henkilöt oli ihan jees, ei siinä. Ja sitten semmoiset tietytkin persoonat, kenestä en ole välttämättä itse sillä aiemmin mitenkään niinku omien videoiden kautta niinku välittänyt liiemmin, niin nekin vaikutti ihan niinku, antoi ihan hyviä kommentteja siinä, ettei siinä mitään. Niilo 22 oli loistava siinä, että mun mielestä oli tosi kiva, että hän lähti siihen mukaan, mutta sitten niinku, mitä tuli sitten niinku siis siihen, toki ei voi tietää, että ketä kaikkia siihen on kysytty ja ketkä kaikki on kieltäytynyt. Siitähän puuttu kuitenkin semmosia aika niinku, sellaisiakin persoonia paljon, jotka todellakin olisi voinut kuvitella, että olisivat siinä, kuten nyt vaikka Ronnie Back tai ja niinku muita vasta, esimerkiksi niinku Ville Kankare. Ei tainnut olla, ESP-iksikään ei tainnut olla siinä ja näin. Tämmöisiä henkilöitä. Jota voisi kuvitella, että on varmaan pyydetty, mutta onko ne sitten kieltäytynyt, en tiedä. Mutta sitten sit niinku ajatellaan, että siinä niinku, jos se vikasjaksossa vaan mainitsi, joku herpallisesti mainitsi, että se on hienoa, että nykyään YouTubessa on esimerkiksi niinku muutakin, että esimerkiksi tämmöisiä retkeilykanavia. Ja niinku, se on vaan tietysti yhden ihmisen kommentti, mutta mua niinku just, tää oli semmoinen, mikä mua vähän häiritti siinä dokkarissa, että se oli se ainoa hetki, kun siinä niinku, tosta ei, tossa on joku oksakohta tai joku. Se oli niinku ainoa pikkuinen niinku semmoinen huomio siitä, että YouTubessa tosiaan niinku on muutakin kuin näitä spleiläisiä, tämmösiä niinku teinilapsia, tämmösiä niinku varhaisaikuinen tubettajia. Ja tämmöisiä, jotka on niinku melko kaupallisia, just tätä ja siinä hirveästi näytettiin niitä karkkivideoustia ja haastechallengeja ja sitten on nämä rappiotubettajat. Et siinä, ja Niilo 22. Niin kuin tavallaan, siinä annettiin läpi sen, kaikki ne jaksot, niin semmoinen kuva, että se on niinku, että se on niinku, that's it, että se on se SuomiTube. Mutta sitten jos niinku oikeasti katsotaan, että mitä tapahtuu, niinku, niin kuin nämä vlogaajatkin, joita siinä oli, nämä tämmöiset, joita siinä niin kuin luotiin semmoisiksi OG-tubettajiksi, näitä spleiläisiä, jotka niin kuin aloitti silloin 10 vuotta sitten. Niin niin kuin kauan ennen heitä YouTubehan oli nimenomaan sitä retkivideoa, kalastusvideoa, sitten näitä teknologiavideoita. Ja tavallaan niin kuin mitään näitä ei mainittu siinä, että kun ajatellaan just näitä kriketsejä ja muita, jotka teki niitä energiajuomamaisteluita ja sitten tehtiin näitä tämmöisiä teknologiajuttuja, että purettiin jotakin telkkaria ja näytettiin sitä. Ja sitten oli tosi paljon kalastusvideoita ja niin ei, niin kuin, ei tämmöisiä niin kuin vlogimaisia, mitä esimerkiksi itse sitten lähdin tekemään, vaan ihan vaan semmoisia kalan väsyttelyvideoita ja uisteluvideoita ja kaikkea niinku vaappuvideoita ja kaikkea tämmöistä. Tavallaan se SuomiTubehan oli nimenomaan just sitä. Kauan ennen kuin tuli ensimmäisetkään niinku vlogaajat varsinaisesti. Tämmöiset lifestyle-vlogaajat. Niin mun mielestä se oli vaan jotenkin hauskaa, että siinä annettiin ymmärtää, että ikään kuin nämä tämmöiset niinku lifestyle-vlogaajat olisi keksinyt koko SuomiTuben ja he niinku olivat niitä OG:ita. Niin se oli mun mielestä jotenkin vähän niinku härskiä, että miten niinku tavallaan valheellisesti se niinku rakennettiin siinä se kuva, suoraan sanottuna. Enkä mä, tää nyt tein joku tietysti ajattelin, että mä oon jotenkin kateellinen, että mä en ollut siinä, mutta se ei todellakaan ole sitä, siitä kyse. Mä vaan niinku ihmettelin sitä, että joku Ali Leinio, joka niinku on käytännössä semmonen SuomiTubeen kuningas sillä, että se on aina, jos sä avaat jossain inkognito-ikkunassa YouTube, niin se on aina siinä etusivulla, niin miksi hän ei ollut siinä? Toki mä en voi tietää, että onko häntä kysytty, ja sitten hän ei vaan ole lähtenyt, mutta
Mä olisin niin kuin toivonut enemmän tällaisia harrastetubettajia ja tällaisia seikkailutubettajia. Ja kaikkea niin kuin Suomi-tube on nimenomaan, siellä on niin paljon semmoisia helmiä ollut vuosikymmenet, kohtaan 2 vuosikymmentä, kun monet on aloittanut jo silloin 15 vuotta sitten. Se oli niin häröpallo se sarja, että se ei oikein tiennyt, että onko se nyt niin kuin historiikki vai kannanotto vai mikä se on. Että se oli niin kuin tosi hämmentävä mulla se dokkari siinäkin mielessä, että siitä ei oikein niin kuin ottanut selvää, että mitä se, niin, mikä, mitä se yrittää niin kuin sanoa. Että ainakin niin kuin historiikkina se oli aika kehno, koska niin kuin sanoin, niin se jätti niin paljon kertomatta olennaista. Ja sitten siinä niin kuin oli annettu mun mielestä ihan ihmeellisen paljon semmoisillekin tubettajille sitä sanomista, jotka ei edes ole niin kuin relevantteja tänä päivänä. Niin sitäkin mä vähän ihmettelin. Mutta kuten sanoin, niin ihan siis niin kuin kiva, että semmoinen on tehty. Toivoisin vaan niin kuin just, että asioita olisi voinut käsitellä ehkä vähän niin kuin syvällisemmin, että en mä tiedä siis. Sitten se osio just, missä se yksi jakso, missä puhuisit niistä burnouteista ja muista, niin no, se on niin kuin tärkeä aihe. Se on niin kuin kiva, että se oli otettu siihen aiheeksi. Mutta sekin jäi niin kuin hirveän pintapuoliseksi ja jotenkin tietyllä tavalla se oli vähän koomistakin, eikä se tietysti jokainen kokee oman elämänsä niin kuin subjektiivisesti ja niin kuin itse ainakin arvostan kaikkia, jotka niin kuin jaksaa tehdä vuodesta toiseen niitä videoita, kun tietää oikeasti tämän, että miten paljon se kaiken näköistä teknistäkin handlaamista siinä vaatii. Ja aina jos töiden puolesta tulee jossakin puheeksi joku videohomma tai konsultoi jotakuta tai muuta, niin sitten se on niin hauska, kun kaikki suorastaan järkyttyy siitä, että ai miten se on noin iso. Et tiedätkö, kun ihmiset ajattelee just sillä lailla, että videot, että sä voit hommata joku hikisen muistitikun vaikka ja laittaa sinne niitä videoita tai niin kuin, että joku 15 vuotta vanha Dellin läppäri, että sä voit vaan ruveta sillä niin kuin editoimaan jotain videoita. Ja sitten kun ne yrittää ja se niin kuin jumahtaa, niin sit sanoo, että ei tuolla riitä, sulla on 4 gigaa rammia vaikka tai 2 gigaa tai jotain. Että sulla pitää olla vaikka 16. Niin nehän järkyttyy, kun ne katsoo sit sitä hintatasoa, että jumman kautta mun pitää hommata tällainen 2 tonnin vehje. Ja ne on aivan niin kuin kädet pystyssä. Ja se on just se, että jos niitä videoita ei duunaa, niin sitä on vaikea ymmärtää sitä. Että niinku oli mitä mieltä tahansa siitä videon sisällöstä, niin se itse niinku kaikki se duuni siihen matskuun liittyen, niin se on aina sama homma, että siinä ei pysty kukaan luistaa. Ja mitä enemmän sitä matskua tekee, niin sitä enemmän siinä on työtä, sitä nopeammin täyttyy kaikki tallennustilat ja sitä kauemmin kestää aina ladata niitä videoita, siirtää niitä videoita. Se on ihan tolkuton homma. Eiköhän tossa nyt ole kiehistä tarpeeksi tähän väliin. Nyt jäi ihan pienestä kiinni, mutta ei mossahtanut. Rupesi ensimmäiset pursuaan, mutta onnistu. Tässä on ihan mielenkiintoinen luku
tämmöisestä episodista, mistä mä en tiennyt yhtään mitään. Mainitsin tästä kirjasta siinä viime videossa, tämä Leonard Cohenin elämäkerta, niin tässä on ollut kaikki käytössä niin kuin hänen päiväkirjoja ja kaiken näköistä muuta matskua. Mutta silleen just vähän harmi, että vaikka tässä on tosi mielenkiintoista meneillään just nyt, mitä tässä kerrotaan, niin jotenkin tämä teksti on vaan uskomattoman tylsää. Mä toivoisin, että taas paremmin kirjoitettu, mutta mä luen tästä pienen pätkän. Maihin nousun uhka piti silti väestöä varpaisillaan taas siis Kuubasta vuodelta 1961. Fidel Castro on siellä pari vuotta aiemmin tehnyt vallankumouksen ja näin. Ja johti lopulta Cohenin pidättämiseen. Castro oli muutamassa kuukaudessa vanginnut liki 100 000 toisin ajattelijaksi epäiltyä kansalaista ja ajattelematon Cohen sai saman kohtelun. Hän asui hotelli Miramarissa Playa de Varaderossa ja oli kävelyllä kuuluisalla valkean hiekan rannalla noin 150 kilometrin päässä Havannasta itään. Hän oli sonnustautunut khaki-sortseihinsa ja piti mukanaan metsästysveistä. Äkkiä 12 sotilasta tsekkiläisine konepistooleineen ympäröi hänet. Oli myöhäinen ilta ja sotilaat luulivat Cohenin kuuluvan amerikkalaisten maihinnousujoukkojen kärkeen. Matkalla paikalliselle poliisiasemalle hän toisteli ainokaisia espanjaksi tuntemiaan sanoja Castron iskulausetta Amistad del Pueblo, kansanystävyys. Sanat eivät tehneet vaikutusta vangitsijoihin, mutta Cohen sai 1,5 tunnin kuulustelun aikana sotilaat uskomaan, ettei ollut vakoja, vaan uuden hallinnon kannattaja, joka tahtoi seurata tapahtumia läheltä. No joo. Tää oli niinku ihan hyvä pätkä sinänsä, että tossa ei niinku ollut mitään semmoista tylsää, mutta kuustesia vettä. Sehän on sitten kolme tämmöistä kahvikupillista. Eikö se ole kaksi? Kaksi. Sitten ei auta muu kuin kaadetaan vähän lettujauhoa sinne. Otetaan kaikki vaan. Sekoitellaan.
Siinä on muutama lettu. No niin, nyt on heräilty tässä 1,5 tuntia. Nämä on kivoja nämä laiskat aamut just. 8:00 heräsin, vähän ennen 8:00, mutta mä siinä vielä tunnin pyöriskelin ja sitten rupesin tekemään tätä lettuja. 3 lettua vaan meni, ei sen enempää. Oli sen verran makeeta ton luomuhunajan, ihan uskomatonta, luomuhunaja parasta. Greatest of all. Ja sitten toi vaahtera siirappi, niin oli makeeta, hilloa kun vielä olisi ollut, mutta ei ollut. 3 riitti nyt, loput jäi sitten myöhempään käyttöön. Semmonen aamiainen, vähän sokeria siitä ja rasvaa tästä sitten jälkiruuaksi. En mä syö näitä talipalloja sentä. Nyt ei auta muu tässä kohtaa, kun katella vähän, että mitä tarvii viedä. Lähetään duunailemaan sitä lattiaa ja sitten katellaan vähän, löytyisikö tätä varten jotakin puuta. Ja nyt mulla niinku tuli ihan $1,000,000 idea, että siinähän nimenomaan olisi niitä, just niitä lankkuja tai niitä pikkusia raaka-aaran pätkiä, mitkä nyt menee ilmeisesti vaihtoon kuitenkin kaikki, niin niitä ei tarvitse merkata mitenkään. Niin jos sieltä löytyisi jotakin hyvää, mikä on suht siistiä, periaatteessa senhän voisi sahata rimoiksi käyttää tässä. Mutta katsotaan, tuli vaan idea mieleen. Sitten katsotaan vähän lintuja, viedään niille tosiaan näitä talipalloja ja ruokaa. Mä näin tosi outoa unta tossa yöllä. Tää ei se nyt mitenkään outo ollut, mutta mä harvoin muistan mun unia. Mä olin New Yorkissa, se oli varmaan niin kuin siellä Chelseassa tai sitten just jossakin Villageissa tai jossain. Oli kesä, semmonen kaunis kesä ja sitten siinä oli semmonen, niin kuin sanotaan taloyhtiö suomalaisittain, semmonen tosi vanha perinteinen joku 1800-luvun rakennus. Se oli vähän niinku semmonen uun muotoinen tai ällä. Ja sit niitä oli ilmeisesti useampi vähän vierkkäin. Siinä oli semmonen sisäpiha, vähän samantyyppinen mikä on tuossa takaikkunaleffassa siinä Hitchcockin klassikossa. Semmonen, että sit siellä oli niinku rako, mistä pääsi kadulle. Ja mä niinku ilmeisesti asuin siellä tai sit mulla oli vuokralla sieltä joku kämppä niinku ylhäältä. Mutta siinä ei ollut niinku mitään sisäportaita, vaan jokaisen asuntoon mentiin niinku tavallaan ikkunoiden kautta. Ja sitten siinä oli semmoiset niinku jykevät, mutta vähän epäilyttävän näköiset, ihan niinku puiset portaat, vaan semmoiset tikkaat aina niinku tälleen. Ja sitten jokaisella seinustalla oli niinku yhdet semmoiset ikään kuin paloportaat sitten. Ja ihmiset kiipeili sit niitä puutikkaita vaan sinne ylös vaan. Ja sitten mä etin sit niitä paloportaita tavallaan sit sivusta, mutta se oli vähän outo uni. Siinä oli porukkaa pyöri paljon. Ja mietit, mistä se tuli, niin olisiko se ollut toi kirja, kun siinä jatkuvasti puhutaan kaikista semmoisista paikoista, mihin kai itsellä on vähän sillä ikävä sitten, just New Yorkit ja Lontoot ja Miamit ja kaikki tämmösiä paikkoja, missä itse on ollut. Ja on niinku ikävä näitä paikkoja. Niin. Se voi olla, että se tuli siitä sitten.
En tiedä, mutta ei kai siinä nyt. Tänään on pilvinen päivä, sisälämpötila 21 astetta, ulkolämpötila miinus yksi. Oikein nautinnollinen päivä tehdä vähän remppahommia ja nikkarointia ja puuhastelua. Joo. Sitten syömispuolta täytyy myös ruveta miettiä tässä sitten, kun mä en nyt ottanut sulamaan sitä jauhelihaa tuosta pakastimesta, että en mä niinku sitä ainakaan tänään kokkaa. Että mitä sitä sitten laittas. Mutta pidemmittä puheitta, niin ettei tuu taas liian vaan pitkä video ja paasinkia paasingin perään, niin lähdetään duunailemaan ja katsotaan mitä tapahtuu. No mä saavuin tänne nyt ja kattelin noi ruokinnat täytinne ja täällä on tapahtunut jotain todella mielenkiintoista, suorastaan jännittävää, ottaen huomioon, että mä olin täällä eilen auringonlaskuun asti ja nyt on ollut päivää vasta muutama tunti. Täällä on tapahtunut murha. Pöllin vek, matkin kainuot aika. Täällä on oikeasti tapahtunut nyt kylmäverinen murha ja täällä on jäljet. Ja meidän täytyisi nyt selvittää syyllinen, kuka on murhaaja tai mikä. Siis todella mielenkiintoista. Mennään kattoo. Eli meillä on tossa, no te ette nyt näe sitä, mutta se on niinku tossa suoraan tosta kulmasta, minkä näette, niin se lintulauta. Ja tässä on siemeniä putoilu. Täällä on verta. Mä en tiedä näkyykö se sinne. Peukalonpään kokoisia. Tommosia niinku pisaroita, mitkä on levinnyt tähän lumeen. Niin 3, 4. Tossa on pari etusormen kokosta. Tossa on pari lisää. Selvä suunta tänne. Pisarat pienenee. Täällä on pientä pisaraa. Täällä. Täällä. Tässä on toinen tämmönen keskittymä verta. Pieniä pisaroita. Jatkuu tänne mun jalkojen väliin. Täällä näyttäisi olla viimeiset pisarat. Eli siis jos nyt tulkitsen tätä verianalyysiä oikein, niin tässä on mitä todennäköisemmin tapahtunut niin, että meillä on ollut lintulaudalla ehkä lintu kohteena. Siihen on isketty, verta on tullut tänne ja sit saalistaja on, hei näkyykö tossa jotain, ei, onko tässä karvaa, tässä on kyllä karvaa, onko tässä sitten yöllä tapahtunut jotain, juman kautsi, tässä jäniksiä käy kyllä. Voiko tässä olla kettu hyökännyt jäniksen kimppuun? Mitähän hemmettiä tässä? Voiko linnusta tulla noin paljon verta, kun nyt kun rupeaa miettimään, niin sitä on tuolta tänne. Ja tässä ei ole höyheniä ollenkaan. Ja se on selvästi viety tonne päin se saalis. Näin mä niinku tulkitsen tätä. Välillähän joku haukka voi räpiköidä siinä sen saalin kanssa siinä maassa. Että sinänsä sekin on mahdollista. Nyt täytyisi kyllä katsella, että löytyisikö tästä ympäriltä jotain lisä. Vinkkiä. Sitä on jo aikaa. Se oli kesäkuus. Ei siinä kauaa mennyt. Näitä mä en voi ottaa pois, mitkä on tuolla reunoilla, koska tuolta muuten valuu tuolta seinistä noi sahanpurut pois ja
Sehän ei ole hyvä juttu, kun niitä nyt ei tässä vaiheessa ole tarkoitus ottaa pois. Vaikuttaisi olevan ihan kuivia. Niin ne täytyisi jotenkin tukkia. Tuolla näkyy hyvin. Tosiaan, se lähtee tuolta purkautumaan. Niin ne täytyisi tukkia ensin. Niin sitten vasta voi ottaa nämä reunimmaiset pois. Mutta katsotaan, mitä kaikkea tuolla on tuo alhaalla. Mä pääsisin sinne tämän kameran kanssa. Niin tota, tuolla on noita siistejä esihistoriallisia virvoitusjuoma systeemejä. Voi shock. Meinasin astua harhaan. Jännittävää. Joo. Karjalaa. He. Osaako kukaan sanoa? Minkä vuoden labelit? Oha toi nyt. Uskomaton. Kato. Hartwall. Onks tuolla joku? 15132. Kyllä tässä varmaan jossakin olisi joku vainu, mutta tota, täällä oli kyllä, täällä oli mun mielestä koffia kans, tossa on muuten, oi, oi, kato, mikä herkku, näistähän maksettiin just, hitto, mikä merkki se oli, näistähän maksettiin just sievosia summia, etittiin sitä Suomen vanhinta pulloa. Olisiko tällä pärjännyt siinä skabassa? Kolmosolutta. Täällä pitäisi olla se vuosiluku tässä lasipullossa. Mutta elää vaan sanoa, että se on ton törkykasan alla just tossa. Mä en rupea sitä nyt selvittää. Juman kautta, voiko se olla toi? 1/31. Voiko se olla toi? En tiedä näkyykö siinä. Ei se nyt Juman kautta voi olla 31. Näettekö? Ihan tossa keskellä kuvaa nyt. Kyllä se siltä näyttää, mutta en tiedä voiko se olla mahdollista. Tämähän on oikein hieno juttu. Jos se on 31, niin sehän on ihan... Tollahan olisi voinut tienata vaikka kuinka. Kyllä täältä löytyy näitä aarteita. En yhtä ihmettelisi, vaikka tätä löytyisi joku saakeli asekin vielä. Työturvallisuus kunniaan. Just tuota tuommoista purkujätettä, mitä sinne on laitettu. Tossa on hyvin tuettu toi polttouuni. Polttouuni. Ei olla krematoriossa kuitenkaan. Siellä näkyy myyränkolo. Joo. Eiköhän tää tästä nyt taas. Seuraavaksi olisi sitten näiden rajaus jonnekin loppusijoituspaikkaan, mutta sitä nyt ei mä viitti nostaa niitä tonne lumeen, koska sitten ne tulee suojakeli, niin ne imee kaiken kosteuden sisäänsä ja sitten ne on semmoista märkää puuta, niin täytyy vähän katella. Tossa oli ihan hyvää puuta, niin kuin esimerkiksi toi tossa, niin mä ajattelin, että niistä voisi tehdä linnunpönttöä tai jotain, niin täytyy vähän tsekkailla. Mutta tota joo. Hienoa. Näin se homma etenee, kun vaan tulee ja yrittää jaksaa duunata. Thank you.
tossa. Mikä olisi hyvä mitta? Se ei nyt varmasti tule liian lyhyt, niin pitäisikö se vetää tosta vaikka? Ai. Vähän katkes. Ei haittaa. Saman mittaiseksi tolla. Yllättävän lyhyt. Hitsiläinen. Eikö me saakkaan kuin 3 tästä yhdestä? Fiksu mies olisi kattonut, että siitä tulee 4 yhtä pitkää osaa. Ei se auta. Ei se auta, kun merkata toi. Missäs me sahattais? Meillä on 3. Pitääkö me lähteä vielä kiipeilemään? Ei siinä muu auta. Otan yhden mukaan. Ei se nyt aikaa hirveästi mennyt hutiin. Siis on lyhyemmät sentään kuin noi itse tikas osat. Ja mä niinku ajattelin, että mä sit kuitenkin tekisin sen X:n. Mä laittaisin näin jotenkin näin. Tosta kiinni. Tuo vois periaatteessa laittaa tapin ihan, et ei puluttais sitä edes, vaan ihan tappi. Sitä hakis sen sopivan leveyden tai syvyyden sille hyllylle, että onko se, ei se voi olla hirveän kapea, koska sit se kiikkaa. Se voi sit, pitää hakea se keskikohta.
Ja sitten tota, laittaako sitten ihan niin kuin tavallaan sisäkkäin nämä puut vai tapilla, pelkällä tapilla, vai poraako siihen. Yksi vaihtoehto olisi se, että tosiaan laittaisi nämä niin kuin, tekisi niihin ne urat noin, zoom, zoom, zoom. Sitten ne menisi sisäkkäin sillä lailla, että nämä olisi niin kuin, tälleen niin kuin syvyyssuunnassa niin rinnakkain ikään kuin. Ai itse aivastuttaa. Oh. Eli niin kuin tavallaan puoleen väliin tätä rimaa kovertas molemmissa vastakkain ja fum siihen. Sitten poraisi läpi reijän, siihen tappi. Mut sitten niin kuin nämä päät, että kiinnittääkö ne sitten miten? Ai hitsi, tää on kiva projekti, mutta tää on haastava. Siinä olisi niin suuri kiusaus vaan ruuvata ne siihen, mutta kun mä haluaisin laittaa ne tapeilla, mutta pitäisikö mun sitten täältä näistä molemmista päistä jotenkin loventaa, jotenkin tehdä sitä muotoa, hakea siihen joku suora kulma tai jotain. Hitsi, on vaikea juttu. Sitten laittaa se siihen ja sitten sitä juutti narua. En tiedä. Tämä täytyy taas miettiä ihan rauhassa, mutta tässä mulla on niinku matskuu taas. Seuraavaksi periaatteessa nyt mikä pitäisi tehdä, niin nämä pitäisi niinku käytännössä höylätä. Mulla ei ole höylää, niin katsoa sitten, miten sen sitten duunaa. Se on vaikea, kun tää on niin pirun pitkä. Noi kapulat, niin nämä veistelin puukolla vaan sitten, kun tein siihen sen käsin höylätyn näköisen pinnan, mutta pitäisikö nää sitten vetää rälläkällä ihan? En tiedä, nämä on niin isot kapulat. Haluaisin saada tämän tikkusuuden pois ja semmoisen vähän pehmeämmän sävyn. Sitten yksi toinen projekti, mikä tuossa sattui silmään, tämä on pyörinyt tuo jäätuura tuossa eteisessä. Mä hommasin tämän ensijäitä varten nyt ihan viime syksynä ja tämä on hemmetin hyvä, mutta tässä oli pari puutetta, vaikka tämä on Made in Finland, niin tähän piti tehdä itse tämä ranne. Lenksu. Tämän mä tein nahkasta. Mä en tiedä. Tota, ei se varmaan nyt erotakaan hyvin, mutta tää niinku punottuu nahkasoiroo tämmöstä. Se on ihan jees. Mut sitten tähän on tullut jo osumaa sen takia, kun tähän ei nyt oo sitä teräsuojaa. Semmoistakaan ei tullut mukana. Ja mä mietin, että pitäis semmonen tehdä. Mulla olisi tässä näitä nahkapaloja. Ja mä mietin, että tekisikö sit niinku nahkasen. Mä haluaisin, että tää olisi sitten ikuinen työkalu. Semmonen, että mun ei tarvitsisi toista sitten enää hankkia. Ne pitää hyvänä kuitenkin. Niin mä mietin, että jos tähän tekisi sitten. Tuossa olisi tota hirven nahkaa. Tää on vähän arvokas matsku, mutta tää on niin pieni pala. Tästä nyt just ehkä jonkun puukon tupin voisi saada, mutta ei paljon muuta. Periaatteessa sit tähän niin kuin voisi. Mutta sitten, miten siihen sitten, että kun siihen tulee se lesta. En tiedä. Tämähän tota rikkoo tän nahkan, jos se on pelkästään näin. Sitten jos olisi jotain neppareita, niin sen tietysti voisi niitata. Ja tääkin on vähän, täytyy vähän katella. Tää on neliskanttinen. Mä en oo tehnyt tollaista aikaisemmin nahkatyöstön puolella. Niin kun jos miettii niin kun puukkoakin, niin silloin se pyöree muoto ja sit näin. Niin periaatteessa pitäisikö tuohon sitten ensin veistää. Siihen voisi tehdä puisen. Puisen semmosen, mihinkä toi tökättäisi sitten. Et se olisi yksi vaihtoehto. Jos se ei käyttäisi nahkaa ollenkaan sitten. En tiedä. Täytyy miettiä. Mutta tota. Joo. Mä varmaan lähden tänään jo takaisin. Mä en usko, että jään toiseksi yöksi, kun viikonloppu on taas niin lyhyt ja kotonakin olisi hommaa, niin tuntuu, että mua alkaa ahistaa se, että jos pitää niinku mökiltä suoraan käytännössä mennä niinku työhommiin sitten ja arkeen, että
jotenkin sitä haluaisi vähän rentoutua kotonakin. Ja sitten kun siinä kuitenkin on sitä askaretta ja tämä mökkikuorman purkaminen ja vaatteiden pesut ja muut, niin mä nyt varmaan teen sillä lailla, että mä en enää jää, koska mulla ei nyt sinänsä ole tässä mitään sen kummempaa. Huonoja kelejä, en pysty luontokuvaamaan, ei tule hyviä kuvia. Ja sit en pysty jatkaa sitä remppaa ennen kuin saadaan tilkittyä sieltä ne seinät, ettei valu ne purut pois. Niin se on vähän umpikujassa se homma. Sitten mulla on näitä pikkuprojekteja tässä koko ajan. Periaatteessa tätä voisi vähän miettiä. En tiedä, tuuko nyt tekemään tätä vielä tänään, mutta ainakin niin kuin miettii, että miten tämän saisi tehtyä. Koska sen tietää, että sitten kun tuossa tulee kohta kevät, niin ei tämmöistä tule mietittyykään kuule koko kesänä. Tän dumppaa jonnekin varaston perälle ja sitten se kolhintuu siellä ja sitten se kaivetaan taas sieltä paniikissa syksytalvella. Niin mulla vois miettiä vähän silleen kauaskantoisemmin ja nyt jo duunata siihen sen tupen sitten, mutta saa nyt nähdä. Mut joo, mitähän sitä sitten tekis? Lähtisikö periaatteessa? Mä voisin nyt jo pakkailla ja lähteä tästä eteenpäin kotiin ajelee ja sitten hakee jotain ruokaa tai kokata kotona. Tästä mä voisin käydä tekemään kauppareisun nyt ja hakea ruokaa. Mä oon taas näitä pahoja kymmysyksiä elämässä, mitä sitä tekis? Hitsi. Mut joo, ei muuten selvinnyt se syyllinen siihen murhaan. Mä jo luulin nähneeni sen linnun, iso lintu lensi siinä, mutta se oli sit kuitenkin ilmeisesti närhi. Siis siinä oli närhi, kun mä närhen tunnistan, mutta sivusilmällä näin pusikon läpi, kuinka joku iso lintu lehahti siinä. Ja mä hetkeen myöhemmin näin närhen. Se ei välttämättä ollut se sama lintu siis. Närhi on kyllä helppo tunnistaa ihan semmoisesta vilauksestakin, mutta siinä oli se puska edessä. Niin mä sillä lailla niin kuin tarkasti nähnyt sitä hahmoa. Mutta todella niin kuin mystinen juttu, että mulla niin kuin saattaa jopa ajatukset tai todennäköisyydet mennä enemmän sinne pöllön puolelle. Kun ajattelee, että se on kuitenkin aamuhämärissä siinä käynyt. Mutta se jää nähtäväksi, että saadaanko jotain havaintoa siitä sitten enää jatkossa. Mutta en löytänyt mitään muita jälkiä siitä. Hemmötiäisiä ihan pirusti oli taas siinä ruokinalla, mutta en mä ruvennut niitä kuvaamaan, kun oli niin huono valo. Ei tuossa latteessa harmaassa valossa saa. Ai niin, luontokuvaamisesta tuli mieleen, niin luontokuvauspodcast. Nimellä löytyy uusi podcasti. Mulla on ollut tuossa kuvauskentässä se linkki sinne podcastiplayerin sivulle, se on Podbeanissa, mutta löytyy myöskin iTunesista ja mistähän muualta, en nyt muista. Tarkoitus olisi laittaa se Spotifyhin jossain vaiheessa myös, mutta se on tosiaan siis meikäläisen hostaama, juontama luontokuvauspodcast. Suomen ensimmäinen luontokuvauspodcast. Sitä on nyt, onko sitä nyt 3 vai 4 jaksoa ulkona ja mä teen niitä sitten niinku pikkuhiljaa aina niitä jaksoja. Jossain vaiheessa sais kenttä äänittimen, niin mä rupean tekemään niitä sitten ulkoakin. Niitä jaksoja. Mulla on sillä lailla kuitenkin tärkeää pitää se äänenlaatu hyvänä, että mä yritän tehdä ne sitten sillä lailla laadukkaasti. Mutta se on niinku kaikille luonnosta ja luontokuvaamisesta kiinnostuneille. Aiheet vaihtelee jaksoissa ihan laidasta laitaan. Et puhutaan tiettyjen lajien kuvaamisesta, sitten puhutaan ylipäätänsäkin luontokuvaamisen eettisyydestä ja tietysti niinku mun omista kokemuksista ja historiasta siihen liittyen. Sitten olisi hieno saada sinne myöskin enemmän vieraita. Siellä on nyt ollut Veksu vieraana parissa jaksossa ja tosi hauskat jaksot. Kannattaa käydä ainakin ne kuuntelemaan, jos sitten muuta jaksa. Mutta olisi kiva saada muitakin vieraita sinne lisää sitten tulevaisuudessa. Mutta tosiaan se on semmoinen sivuprojekti nyt tässä kohtaa. Ensimmäistä kertaa teen itse tuommoista virallista podcastia, niin se on semmoinen aihe ja semmoinen, mikä on lähellä sydäntä, semmoinen paljon juttua riittää mulla siitä, niin
mä nappasin sen nyt sit siihen podcastin aiheeksi, niin se on sillä lailla kiva, että sitä pystyy tekemään. Mä pystyn tekemään sitä vaikka lopun ikäni, että mulla riittää niin paljon asiaa siitä. Mutta siinä ei nyt ole mitään julkaisuaikataulua tällä hetkellä, koska se tosiaan on ihan semmoinen omaa niin kuin ajanvietettä. Niin mä teen niitä silloin, kun huvittaa ja kerkeän editoimaan ja näin. Koitan nyt ainakin päästä, sanotaan, en lupaa, mutta mä koitan nyt ainakin päästä ensi alkuun sillä lailla, että olisi 10 jaksoa. Ja katsotaan siitä sitten eteenpäin, että miten se sitten lähtee. Mutta joo, kyllä tässä nälkä alkaa tulla nyt, kun juttelee ja mietiskelee. Pitäisikö se kuitenkin käydä hakemaan ruokaa? Ettei nyt niinku häntä koipien välissä vielä karkaa tätä mökiltä kuitenkaan. Tuli haettua kumminkin se pizza sitten. Mulla on ihan hyvä perustelu sille. Pääsin pese kädet ihan juoksevan veden alla siinä. Pääsin ihan sisävessaan. Niin toi on täynnä toi ulkohuussin sammion. Se pitäisi tyhjennellä. Mut joo. En vielä keksinyt tuohon ratkaisuun tuohon jäätuuraan, kun yritin miettiä sitä tuossa. Mutta täytyy varmaan vähän katsoa YouTubesta jotain tutoriaaleja. Se on loistava tapa aina, jos tulee joku idea, semmoinen raakille idea, niin sitten vaan niinku googlailee ja katselee YouTubesta, että mitä muut on tehnyt. Että jos löytyisi jotain, että mä en usko, että sieltä löytyy mitään semmoista, että näin teet jäätuuralle tupen. Mut jotain samanhenkistä, jotain nahkatyöskentelyä tai jotain mistä voisi niinku napata jonkun idean, niin siinä niinku, sillä pääsee sitten jo pitkälle, pystyy sitten niinku jatkojalustaa siitä sen. Mä tykkään itse tosi paljon tehdä semmoista. Mutta hei, maistetaan tätä pizzaa nyt juokauta. Ai ei, tässä on pepperoni ja mozzarella juustoa, kebappia. Ui. Tästä tietää hyvän pizzan, että se melkein, vaikka se nyt lerpahtaa tosta, up, niin siinä on kuitenkin rapsakka pohja, että se ei niinku roiku täältä. Ja sitten rasva valu. Se on myös toinen, valuuko rasva? Ei valu, eli huono. Ei. Ja jos se on semmoinen vetinen, niin se ei ole hyvä. Oi oi. Joo. On hyvä. Mutta mä en tiedä mitään ällöttävämpää kontenttia kuin semmoinen, missä ihminen syö, niin mä en kuvaa tuota syömistä. Mä en itse tykkää yhtään katsoa, toiset syö. Siis se on jotenkin niin oksettavaa. Siis vaikka söis nätisti, niin se ihminen ei ole kovin kiinnostava silloin, kun se syö mun mielestä. Olisikohan se nyt mistään kotoisin? Eikö toi menisi niin kuin näin? En tiedä, onko se tarkka. Se menee siihen. Periaatteessa sinne, tämä koivupuu, mikä mulla nyt tässä on, niin tämä ei ole paras mahdollinen. Siinä on vähän halkeamia, mutta ei se nyt periaatteessa tässä haittaa mitään, kun sitten se nahka tulisi tuohon ympärille. Toi menisi tonne. Ei ainakaan pitäisi. Tää on vähän hankala. Hankala tää retkisaha. On niin pirun karkea. Siinä olisi tommonen. Näyttää jotain huilun suuosalta. No, onko tää muuta kuin... Nyt tää pitäisi muotoilla.
Tekisikö sen sit näin? Eihän sen tarvi pitkälle. Sen ei tarvi mikään iso olla. Tossa nyt olisi voinut olla sit tietysti, jos voinut veistää ton sillä, että tossa olisi puuta vielä. Tää on härskin näköinen. Hitto, että tulee härskin näköinen. Ei hemmetti. Ei hemmetti, miten härski. Thank you.
Mä pelkäsin, että tässä käy näin, että tästä tulee tämmönen ihan saakelin suukeli härski. Mutta ei voi mitään. Nyt siitä sit tuli semmonen. Otetaan itse asiassa saksa. Sakset, sakset, missä olet? Sitä voisi leikata tosiaan pois nyt. Ylimääräistä. Pitäisikö jättää tohon vielä? Mä tein ton ompeluksen nyt hyvin väljästi. Mä en oo mikään pro tässä, mä oon tosi vähän tehnyt mitään nahkatöitä. Hitto, että tulee härski. Ei juman kautta. Tämä on niin kuin se kuuluisa. En viitti sanoa mikä. Mutta joo. Tää on hirveen hankala työskennellä, kun tää varsi on kiitos. On kyllä ku... Ai juman kautta, tota kelpaa vinguttaa. joo. Saa nyt nähdä sitten. Mä oon kautta, mikä nahkahuppu silloin päässä. mä en tiedä, miksi mä nyt mistä mun mielestä niin hauska juttu. Voi luoja, apua. No ei, tosta työkalusta ei oo nyt apua. Tää toimii paremmin kuivaan nahkaan tämä. No ton voi hios sitten myöhemmin. Tässä on nyt krusiaalia nyt tää kuivaminen. Tuohon pitäisi saada se muoto. Pitäisi varmistaa, että se on varmasti tuolla syvällä. No niin, jes. No niin, mä en enää naura tälleen. Juman kautta. Oi oi. Mulla on tässä näitä puristimia, mutta se on ikävä kuvio. Mä en haluaisi sitä tohon. Sitten kun tää kuivuu, niin jos näyttää siltä, että tää ei tahdo pysyä tässä, niin mä pystyn lisäämään tuosta tänne semmosen nyörin. Tai jotain kehittää tähän. Mä luulen, että se pysyy aika hyvin. Mä halusin tehdä siitä näin pitkän, että vaikka se nyt vähän lerpahtaisikin sieltä, niin... Ei juman kautta oikeesti, mä laitan tän pois. Tää on liian härski. Tästä ei tuu mitään. Aurinko alkaa laskemaan ja... Tästä tuli ihan kiva. Mä jätän tän kuivumaan tänne. Tän sakeli dingle-donglen hevosen tämmönen musta muu. en mä pysty, ei hemmetti. Miksi tästä tuli tän näköinen? Katsotaan sitten joku kerta, että toimiiko se käytännössä. On se vaan niin, juman kautta se on härski. Tein sitten tällaisen. Juu. Kamat on pakattu, on tiskannut. Nyt ei sit muuta kuin enää kamera vaan laukkuu ja...
jalusta kasaan. Ja sitten taas, no onneksi viikonloppu ei nyt vielä ole ohi. Siitä mä tykkään, että pääsee sitten vielä kotiin rauhoittua ja editoimaan tätä videoa. Matskua tuli ihan helkatin paljon. Saa nyt nähdä, tästä voi tulla pidempi jopa kuin se edellinen. Jos te olette tykännyt näistä, niin oikeasti laittakaa kommenttia. Mulla tuli ihan hiton hyvä fiilis. Mä en voi niin kuin olla sanomatta tästä liikaa siitä, että viimeksi tuli niin hyviä kommentteja. Mulla tuli semmoinen motivaatio taas, että hitsi, että on niin kuin nasta ihan niin kuin oikein odottaa, että pääsee taas tekemään uuden videon siitä niin kuin omasta niin kuin meiningistä. Ja toi Sean James tuolta Myself Reliance-kanavalta yhdessä podcastissa, hito hyvä kanava, kannattaa käydä katsoa, jos ette tiedä, niin se puhuu yhdessä podcastissa siitä, kuinka hän tekee niin kuin tuplasti enemmän asioita ja näkee paljon enemmän vaivaa siinä omassa siis arjessa, kun hän taltioista omaa arkeaan siellä, kun rakentelee ja harrastaa kaikkea tämmöisiä samantyyppisiä juttuja, mitä itsekin harrastat. Niin se, että kun hänellä on se yleisö siellä, se YouTube-video aina siellä, että hei, että ihmiset niinku odottaa, että ne pääsee näkemään näitä juttuja ja sit niinku haluaa ylittää itsensä sit sen vuoksi myös. Ja mulla on ollut tämä sama juttu aina, vaikka mun yleisö on siis 100 miljoonaa kertaa pienempi, niin mä oon saanut tosi paljon motivaatiota tehdä asioita. Esimerkiksi mä todennäköisesti en olisi tehnyt tätä hemmetin tuppea ainakaan tänään, jos mä en olisi ajatellut, että siitä tulee hauska osa tätä videoa. Että tavallaan niinku se merkkaa paljon kuitenkin, että siellä on teitä katsomassa ja jättämässä kivoja kommentteja, että ilman niitä kommentteja siellä ei ole tavallaan mulle mitään. Mua ei niinku kiinnosta ne katsojaluvut, vaan nimenomaan ne kommentit. Niin se on se. Se merkkaa tosi paljon. En mä oikein osaa sitä mitenkään muuten sanoa. Huomaan tuossa nyt, tuossa on linnun pönttö ja sitten se hömötiäisten määrä. Joo, hömötiäinen ei varsinaisesti pesi pönttöä, mutta mulla on yksi jippo mielessä, mitä mä ajattelin yrittää, että jos mä saisin sen pesimään pönttöön. Nyt on vaan vähän sillä lailla, että onko jo liian myöhäistä tälle pesimäkaudelle sitten laitella koloja, en tiedä, mutta pitäisi ehdottomasti sinne toiseen mestaan, sit, missä kävi sitä lattiarempaa tekemään, niin se niin kuin pöntöttää ihan täysin. Siinä on todella paljon potentiaalista maastoa, että sitä pystyisi elävöittämään niin pirusti, ihan vaikka tiaisen pöntöilläkin vaan, mutta myös pöllön pöntöillä. Et nyt on vaan, mulla on jonkun verran pöntöosia, mutta täytyisi nyt saada ne tänne päin. Niin no vanhempien luon tällä hetkellä. Niin mä saisin sitten kasailtua siitä. Sitten kun joku naputtaa tuolla jäitä just samaan aikaan, kun mä teen videon. Joo. Tää just niinku, mulla aistit herkistyy tosi paljon, kun mä oon luonnossa ja mä oon sillä niinku omissa oloissa. Vaikka mä nyt missään niinku saakeli Jumalaa selän takana ookaan, mutta mä oon huomannut aina niinku tavallaan kun on vanhennut, niin mä huomaan sen entistä enemmän, että mä oon tosi ääni yliherkkä. Ja nyt kun katsoo taaksepäin, niinku miettii just kouluaikoja, niin mä olin silloinkin samanlainen, mä en vaan tiedostanut sitä. Että ihan vaan toi naputus, niin ei, siis se on niinku joku saakeli hakkaisi mun kalloa. Ei hemmetti. Mut joo, ai hitto, mä oon fiiliksissä tästä. Mä lopettelen tämän videon tähän, pakkaan kameran ja kamat autoon ja rupean kuuntelemaan jotain siistiä, jotain soft rockia tai jotain. Mä oon tykännyt kuunnella viime aikoina tosi paljon kaikkea niin kuin Steely Dania ja Doobie Brothersia ja kaikkea siistiä 70-luvulta. Dr. Hook, kaikkea tämmöstä. Phil Collins tietysti. Sitten välillä taas tulee semmonen fiilis, että haluaa kuunnella taas vaikka jotain 80-luvun hard rockia. Joo, mutta Mä jotenkin fanitan sitä 70-luvun. Sitten samoin funk-musiikki on välillä ihan sikamakeeta, mutta vähän yksi ilta kuuntelin Grand Funk Railroadin albumin Grand Funk. En ollut kuunnellut koskaan aikaisemmin, mutta iso peukalla, kannattaa mennä kuuntelemaan. Ihan hiton kova. Siinä oli semmoinen kuin, oliko se In the Mood, tai mikä hitto se nyt olikaan se biisin nimi, semmoinen 7-minuuttinen, tuossa lopettaa A-puolen. Ihan elkatin kova, kannattaa kuunnella. Nyt tää lähtee rönsyille taas niin paljon, että ei muuta kuin hei, kiitos katteluista. Tavataan taas sitten jossakin vaiheessa uuden videon parissa. Saa nähdä, jääkö kerätäänkö vielä talven aikana kuvailemaan vai
meneekö sitten ihan puhtaasti kevääseen, mutta se jää nähtäväksi.